Olen iloinen ja hymyilevä, hyväkäytöksinen nuori nainen, jolla on positiivinen elämänasenne ja terveet elämäntavat. Uskon, että erotun muista Miss Suomi-finalisteista eksoottisella ulkonäölläni ja määrätietoisella asenteellani. Toivon, että minussa kiinnitetään huomiota myös sanavalmiuteen ja esiintymiskokemukseen sekä terveeseen itsetuntoon. Olen muodikas ja muodokas nuori nainen, joka uskaltaa heittäytyä tilanteeseen kuin tilanteeseen. Olen rohkea unelmien toteuttaja ja aina heikompien puolustaja. Rakastan matkustelua ja uusiin kulttuureihin tutustumista. Olen kansainvälinen ja kielitaitoinen. Mä oon ystävällinen ja mä tutustun helposti uusiin ihmisiin. Mä oon ympäristöstäni kiinnostunut ihminen, joka pystyy pitämään jalat maassa. Mä kestän paineita ja äitikin sanoi, että mä oon luova, mutta harkitseva ihminen. Mulla on tosi hyvä positiivinen elämänasenne, joka tekee musta tosi sopeutuvan ihmisen. Minä olen itsevarma, mutta nöyrä. Arvostan terveellisiä elämäntapoja. Olen sitä mieltä, että kauneus ja järki mahtuvat samaan päähän, ja siksi kai ystävätkin kannustivat minua lähtemään mukaan. Olen hymyilevä naisen alkupohjoisen suunnilta. Menevän ja energisen luonteen lisäksi minulta löytyy myös semmoinen herkkä ja ujo puoli. Haaveenani on päästä matkustelemaan ympäri maailmaa, ja toki myös jossain vaiheessa perustaa sitten perhe. Tärkeimpänä haaveena kuitenkin pidän sitä, että saisin elää elämäni loppuun asti terveenä ja onnellisena. Luonteeltani olen kissamaisen sähäkkä ja määrätietoinen, mutta samalla äärimmäisen herttainen ja kujeleva. Haluan saada osakseni hellyttä, mutta myös antaa sitä. Haaveissani näen itseni perheellisenä ja hyvin menestyneenä tulevaisuudessa. Tärkeää minulle on läheiset ihmiset, rakkaus ja tasa-arvo ihmisten kesken. Minä olen spontaani ja nauran paljon. Ystäväni pitävät minua iloisena ja sosiaalisena. Äitini mielestä löydän aina hyvän syyn ostaa uudet kengät. Siksi haaveilenkin lottovoitosta, mutta kukapa ei. Minä olen tilanteisiin heittäytyjä, reipas, ulospäin suutautunut ja mun sanotaan kavereiden keskuudessa vähän semmoista höpsöksi ja ilmeikkääksi ihmiseksi. Mä haaveilen esiintymisestä ja siitä, että mä pystyn tuomaan mun kykyjä ja persoonallisuutta esiin. Nautin niistä arjen pienistä asioista, eli hemmottelen itseäni hyvillä kirjoilla, elokuvilla ja herkuilla. Haaveilen tulevaa koulutustani vastaavasta ammatista ja elämäntilanteen salliessa niistä omista lapsista. Toivon myös, että voin joskus yhdistää työn ja matkailun esimerkiksi opettamalla ulkomailla. Luonteeltani olen pirteä ja empaattinen ja pilkettä silmäkulmasta myös löytyy. Olen mukansa tempaava ja tunnollinen, joten energiaa riittää mihin ikinä ryhdynkin. Tiivistettynä olen sädehtivä ja siropaketti, hymyä ja pohjoiskarjalaista maalaisjärkeä yhdistettynä kissamaiseen viehkeyteen.